Hyvät katselijat ja kuulijat, jos perussuomalaisten kokouksessa ensi kesänä Jyväskylässä on ehdolla Soini ja Halla-aho, niin veikkaan, että Halla-aho saa noin 40% potin, 60 olisi Soinilla. Mutta asetelmat voivat vielä muuttua. Muun muassa Sampo Terhon kanta on vielä tietääkseni auki, eikä Soini ole vielä mitenkään ilmoittanut, että ottaako hän jatkopestin. Ja siinä on sitten sellainen jännitys, että koska muut sit kilpailijat asettuvat sen mukaan, jos Soini on ehdolla siellä, niin silloin tämä asetelma muuttuu. Mutta jos Soini ei ole ehdolla, niin silloin tämä on, sanotaan nyt, menee entistä sekavammaksi, että lopputuloksesta ei tiedetä. Mutta Halla-aho siellä joka tapauksessa on sitten ehdokkaana ainakin, että ja siihen sitten veikkaan sitä prosenttilukua, mutta voin olla väärässäkin. Eipä muuta.